kaikkia. Tuolla yleisössä, jossa se tulee ihana nainen ja se kuiskuttaa korvaan, että kerro sinne muusikko minulle, mitä sinun sydämeni sanoo, että mitä on country blues? Nyt on iso kysymys. Se on tunteella soitettua roots-musiikkia. Kyllä siihen pitää paljon ladata sydäntä. Niin. Sitä se on. Kaikessa yksinkertaisuudessa. Onko sinne erotiikkaa? Voisi joskus olla. Voi siinä olla, että se on yleisön päätettävissä. Niin. Mä luulen, että me ei niitä maailman erottisimpia henkilöitä olla, mutta tai jos joku se näkee meissä erotiikkaa, niin me emme pistä... Me muistamme sellaisen, jos sitä tapahtuu. Toi on hyvä kuulla. Eikö ole? Mistä sä tonkin? Itse keksi. Ei mitään. Kokeillaan. Mennään sille. Vedetään tuolla. Mennään sille. J.J. Cale tuli sitten pikkusen myöhemmin. Hän rupesi varmaan itsekin seestymään jo sen verran, että sekin alkoi puhuttelemaan eri lailla. Ja kyllä semmoinen aito semmoinen maanläheinen ja semmoinen vähän karu meininki puhuttelee. Mun sielunmaisema on täysin rock. Tämä on aina rockari. Esikuvat nää, niin kyllähän niin kuin Marko sanoi aika hyvin, että J.J. Cale tuli myöhäisen puberteetissa. Näin niin kuin vanhemmalla ajalla itsellä sama juttu, että niin nämä, kyllä mulla niin kaikki Lynnyskynyt ja levyt ja kaikki tällaiset itselläkin oli, mutta J.J. Cale tuli silloin niin myöhemmässä vaiheessa. Ehkä sitä seestyy hiukkasen. Juu, ja sitten se paluu juurille. Joo, siinä on myös se on kahtiajakoinen juttu, että tavallaan mennäänkin sinne, mistä oikeastaan lähdettiin. Ja rockissakin monesti yritettiin ehkä vääntää vähän liikaa ja oli hirveästi volaa. Mä luulen, että Markolla on sama juttu, että nuorempana oli sellainen vähän niin kuin kapinallinen, että piti näyttää ja mennä lujaa, mutta nyt on niin kuin puhukin, että homma on vähän seestynyt ja nyt haluaa niin kuin nauttia siitä musiikista. Ja monta kertaa keikolla huomaa, että jos soittaa hiljempaa, niin ihmiset kuuntelee enemmän. Tässä pystyy fiilistelemään paremmin, mutta nyt voi niin kuin keskittyä siihen olennaiseen, fiilistelyyn ja soittamiseen. Ja samoin näette, kun me tosiaan, tässä on nämä meidän pienet kamat, millä me tehdään keikkoja, että siinäkin on ideana se, että me ei soiteta lujaa. Ja mä silloin joskus Markolle sitä sanoin, että jotenkin kivempi, kun palataan niin kuin sinne juuri musiikin juttuun, että kamat ei tarvitse olla isot. Että jos ei niillä pärjää noilla keikkapaikoilla, niin sitten ei pärjää. Sitten pitää olla katsoa peiliin jo siinä kohdassa. Niin, jos ei niillä pienillä kamoilla pitää pärjätä. Niin, kyllä. Tähän asti on kyllä pärjää. Joo, ei. Simple blind.
on jännää, että nuoria ihmisiä tulee sanomaan, että te soitatte hyvää musaa, mutta ei tämmöistä tule koskaan radiossa. Ja se kuulostaa hyvältä mun korvissa. Että joo, ja taas päinvastoin vanhempi porukka tulee sanomaan, että tähän soitatte näitä mahtavia vanhoja biisejä, että on tosi kiva kuulla niitä. Tämä vähän uusin versio, mutta he tunnistaa niin monet. Se oikeastaan antaa semmoisen hyvän kattauksen siitä yleisöstä, että siellä on monen ikäistä. Siellä on todella parikymppisistä ihan tuonne ikäihmisiä asti. Se on kaikkein jännin juttu, että meidän musiikki soi tuolla ulkomailla tosi paljon enemmän Suomessa. Suomessa ei soi kauheasti. Siellä on pieniä paikallisradioita, jotka soittaa meidän ihan jenkkejä myöden. Se on ihan kiva huomata, että se puhuttelee jotain paikallista DJ:tä. Jätkät soittaa oikeata musaa. Noin 150 radioasemaa ulkomailla soittaa meidän musiikkia. Se ei ole kauhean huonosti, että ne on huolinnut tämä meidän systeemi. Moni radioasema pyytää jopa sitten lisää, jos teillä muutakin vielä. Ja siinä kattaa eri mantereet tuo 150. Kyllä. Joo, siellä on tuo Itäblokki ja sitten kaikki Saksat, Espanjat, Yhdysvallat, Australia. Australiassa on meidän parhaat niin kuin sanotaanko, levysijoitukset. Siellä on kovasti tykätty. Me parannetaan maailmaa sillä hyvällä fiiliksellä. Omalta osaltaan. Niin. Se on se meidän osuus. Joo, ja kyllä siinä on se, että... Ei me ruveta julistaa mitään että se jätetään näille poliitikoille ja muille kaikenlaisille NS-hihuleille. Ei meillä ole tarvetta, että niitä riittää kyllä, niitä julistajia. Ja tänä päivänä varsinkin niin mielipiteitä on joka suuntaan ja paljon. Me tuodaan hyvää fiilistä ja parannetaan maailmaa siltä osin. Se on sellainen niin kuin rauhoittaa, tasoittaa olemista. Toiveena tietysti meillä jää sellainen hyvä fiilis keikan jälkeen. Se on kiva nähdä hymyilevä ihminen, joka sanoo, että oli hyvä fiilis teidän hommassa. Ja kyllä ne paljon tulee jutulle ja kertoo, että on kiva, että veditte tämmöistä musaa. Me tehdään tätä sydämestä, että ei tässä ole tehty mitään sen kummemmin tietoista valintaa, että otetaan tämä genre, vaan tämä tulee meidän molempien sydämestä kyllä hyvin vahvasti. Kyllä, näin on. Feeling just alright. Kyllä, se väärin omia. Ja sitten taas coveritkin, niin ne on niin kuin meidän näkemys niistä. Että me pyritään siihen, että alkuperäistä kunnioitetaan, mutta sitten kun meillä on kuitenkin oma tyyli soittaa, tässä kun me ollaan pitkään molemmat soitettu, niin me sitten tuodaan se molemmat oma persoona siihen coveriin. Pienessä paikassa välittyy hyvin tämä meidän juttu. Ja sitten se on jännä, kun yleisö reagoi. Niin meidän tulee sellainen jännä. Yhtäkkiä me ollaan niin kuin kaikki yhtä ja siihen tulee sellainen jännä kupla ja sittenhän se niin kuin karkaa positiivisesti käsistä. No, kyllä me yhdellä isollakin festarilla, tai kahdella, että me oltiin tuolla Baltic Jazzissa ja sitten Virossa on tällainen kuin August Blues siellä ja nyt ollaan menossa sitten Puolaan iso blues-festivaali. Että kyllä meillä niin kuin, se on vähän tavoitteena, että olisi kiva tuolla muualla kuin täällä Härmälandiassa kiertää, että olisi kiva tehdä joku vaikka pieni kiertue ja noita festareita. Ja kyllä meillä on tavoitteena, että olisi kiva tehdä sellainen ihan levy, kiinteä levy. Se on ideapohjalla vielä, mutta ehkä se toteutuu joskus, kun palaset loksahtaa kohdilleen. Itse tahtoo olla aika kriittinen näissä, mitä tehdään, että tietyllä tavalla. Sieltä täytyy löytyä se autenttisuus, että jos se on vaan soitettu, niin se ei riitä. Joo. Just alright. I'm gonna keep on walking, kinda cold alone. I'm gonna keep on walking till I'm tired to the bone.
just can't wait it. I can't wait it. Rap, shabba, play it. Hell yeah! Hell yeah! Hell yeah! I can hear thunder. I can hear thunder. I can hear thunder. And you're waiting for wonder. I can hear thunder. I can hear thunder. I can hear thunder. So put me 6 feet under. Hell yeah! Hell yeah! Hell yeah! Dusty wind's blowing, dusty wind's blowing, dusty wind's blowing, and knows where I'm going. Dusty wind's blowing, dusty wind's blowing, dusty wind's blowing.